Heipä heijää. Jälleen täällä, jälleen täällä. Klik, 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 klik. Dead Meat, erittäin hyvää huomenta. Otsakaiselle myös erittäin hyvää huomenta. Tätä on ollut muuten option, siis mä oon ihan kokonaan. Classic sentence, retro verbs. Retro fonts. Mä en sen, annoying in jokes. Onneksi se on... Onneksi se oli päällä. Joo. GH, huomenta, huomenta. Nestori Miikkulainen, jumalauta. On nimen keksinyt taas. Miks me jäätiin tässä? Kahto taas, kahto taas. Hetkonen, miks täällä on liput? Tää on täällä. Oon mä näköjään antanut ne liput näköjään kaikille. Erikoista. Sisko alkoi ilmeisesti eilen illasta luonnostelemaan sulle niitä hahmoja. Ei ollut mainintaa erikseen, että haluatko värillisiä vai mustavalkoisia. Tekee parivärisiä tai mustavalkoisena ja parivärillisenä. Muistaakseni varmaan värillisenä. Mut joo, siis periaatteessa luonnokset aika usein on mustavalkoisia. Sellainen, että onko niinku se visio, mitä itse ajattelee, niin onko se vähän sama? Sitä varmaan niinku enemmän koittaa tässä kahtoa. Tässä saada se avain. Avain on... se on muuten tällä. Timbleberry Pie. Pitäisi decryptaa Chuckin Willi ja päästä Chuckin tumpiin. Perkele, aamukahvit kesken. Ei oo, tässä sitä juodaan koko ajan. Daa, no. Saatte sit neuvotella keskenään, kunhan tässä alkuun päästä. Jep, jep. Sepä se. Mä tossa eilelle kerkesin laittaa jo periaatteessa pohjaidea. Pohjaidean, että miten se peli tulee pelaamaan. Että iso homma siinä oikeastaan se, että pitää suunnitella ne kaikki hahmot, kaikki eventit, kaikki kriisit, landmarkit. Perusidea siis pelillä on zombie road trippi. Periaatteessa se yhdistelee niinku Oregon Trailia, Death Road to Canada, Battlestar Galacticaa. Mut mä koitan pitää kaiken sellainen simppelinä. Että se ei oo mitään muuta kuin, että nosta korttia. Että ei oo, joka kerta ei tarvi mennä ohjekirjaa katsoa, että okei, mitä vittua mun täytyy tehdä. Ja et siinä jos lautaa, että siinä on pelkkiä kortteja, niin se on helppo kuljettaa mukana. Ja yksi iso juttu on, että mä haluan, että se pysyy... mä koitan saada siitä semmoisen, että sitä voi pelaa yksin, sitä voi pelaa kavereiden kanssa co-oppina, tai sitten sitä pystyy pelaamaan vielä kavereiden kanssa sellainen, että siinä on hidden agendat. Et siis siinä on paljon tommosia pikkuasioita, mitä mun pitää koittaa keksiä, että miten mä saan sen toimimaan. Tää oli tää räjäytysjuttu. This is all in binary. Should be easy to write a program to convert it to ASCII so I can read the will. Korttipeliä yksi, vau, kerrankin peli mulle. Joo, siis... Mä lähdin suunnittelemaan tätä ihan siltä pohjalta, että mä haluan lauta kautta korttipelin, mitä mä pystyn pelaamaan yksin, ja se ei tunnu siellä. Ja mun ei tarvi periaatteessa pelaa kahta hahmoa, vaan mä pystyn pelaa itekseni sitä. Ja se ei tunnu typerältä.
Graphics Basic, an enhanced basic. Unlock the full potential of your computer. It's Graphics Basic, the powerful programming language from Hessware to supercharge. While Graphics Basic is pretty amazing, I can't use it in that. This isn't working. I'm going to need a pretty powerful programming language to decrypt this will. Mistäkään mä löydän tota... Mistä mä pystyn ottamaan to? I don't want to do that. It would make it look red. Taitaa olla aika harvassa semmoset pelit, jos mieltää ihan peruslauta- ja korttipelejä. Siis mä haluun, siis yksin pelin pohja periaatteessa, pohjaidea on, että mä haluun sen, että se toimii vähän niinku, vähän niinku periaatteessa, että se olisi zombie survivali. Just niinku pointtina mun idea sille yksin peli osuudelle on, tai niinku pohjaideana on just Death Road to Canada. Että periaatteessa sä pystyt etenemään siinä pelissä ja se ei ole helppo. Se, että jos sä pelaat yksin, niin okei, periaatteessa sä pelaat silloin yhtä hahmoa, se käyttää vähemmän resursseja joka vuorolla ja niin poispäin. Mutta sitten kun sä pelaat kavereiden kanssa, okei, tappelut voi olla vähän helpompia, sä pystyt kantaa enemmän, mutta sä myös kulutat enemmän. Että siinä on semmoinen trade-offi. I don't know why Uncle Chuck never let me touch this junk. Nothing here of value. I don't know why Uncle Chuck never let me touch this junk. Nothing here of value. Pitäisikö mun soittaa Hintlainille? Voisin soittaa Hintlainille. Welcome back to the Hintron 3000. Vaan se vastas. How can I help you? I need a hint. Dolores is a game programmer. She has some useful stuff in her room. Mä tiedän. If you look at the will, she will tell you some clues. Mä tiedän. Try using the ASCII chart to decode the will. It might give you some hints. Thank you. Goodbye. Niin, mun pitää käyttää sitä vittun ASCII charttia. Eikä sitä tietokonetta. Pitääkö ostaa tää peli? Kannattaa ihmeessä, tää on aivan loistava peli. Mua harmittaa, että mulla kesti näinkin kauan. Mä muistan, että mä näin tän pelin tossa. I'll need more than a chart to decode this. Like maybe a powerful Commodore 64. Mitä aktuaalista paskaa? Tossahan on. My Commodore 64 is now supercharged with Graphics Basic. Okay. It's working. Whoever created Graphics Basic has a brilliant career ahead of them. Te ostin Limited Run Gamesista Switchille. Pointed click on hyvällä huumorilla kuulostaa diilat. Jossa. I'm sure I converted the binary properly. Now it's all in hex. It must be encoded. I need to find the key to decode it. Maybe if I could remember Uncle Chuck's lucky number. He used it to win the lottery a few years back. Huh? Find and use Uncle Chuck's lucky number. Hetkinen, onks mulla jotain lottotikettiä tänne? Ei ole. Joo, siis mä odotan... Heti kun tää on läpi, niin mä odotan innolla. Mun pitää googlata vähän, että... Pitää googlata ja vähän tsekata, että... Onks näillä jotain uutta... Chuck's check register. Onks näillä tällä no firmalla jotain... Any checks. The account's been drained. Onko näillä jotain pelisuunnitteilla tällä hetkellä.
Lotta. Pikkaisin, että Quickie Päällis, jos käy kysymässä tai katsomassa, niin sieltä ehkä löytää jotain. Saatana, tässä koetan Mario Worldia pelata ja virkistää lapsuusmuistoja, mutta eihän tästä tule lasta eikä paskaa. I'd play it if it were a sure thing. Hi, Dolores. Welcome back to Thimbleweed. Shame to hear about Chuck's death. He was a great man. Dude was charming and smart and full of integrity. Sure. Sure. Still working at the Quickie Pal, huh? You know it, Dee-Dee-licious. I'm keeping it real here while I work on my inventions. Dee-Dee-licious. You're an inventor? Well, not exactly. But once I figure out how to get what's in my head onto paper, I'll be just like your uncle. Right. Right. Why would you want to be like my Uncle Chuck? The man is my hero. He had it all. Babes, brains, and fat stacks of Benjamins. Who wouldn't want to be like him? Well, me, for one. My uncle wasn't perfect. Uncle Chuck was human, after all. There's another side to the man he showed in public. Yeah, but I bet it was even more awesome than the one we got to see. I always wished he was my uncle. Although it would have made my crush on you in high school super weird. Barf-tastic. How's your cousin doing? I heard he got into MIT. Got that up business. Yeah, he did. The total tweeb. The town looks pretty dead now. I haven't been home in a while, and it seems like half the stores packed up and left. Yeah, there's a pretty gnarly ghost town vibe out there. But the diner is still open if you want to pay to lose your lunch. And the arcade is still going strong. I think I've beaten all the games in the arcade. The Dico kova peli. Oh, yeah. The Dico aivan helvetin kova peli. Mä machines. Itse asiassa pelasin sen läpi streamissa. Milloinkaan se oli? Puolitoista vuotta sitten, pari vuotta sitten. Bodacious. See you, Leonard. Pitäis olla... Soon, Dolores. Vodi pitäis olla mun pelailukanavalla. Ei näkynyt tuolla. Älä puhu mulle, kiitos. The Dick oli aivan uskomaton tekele silloin... Milloin se nyt tulikaan? 95? Diggin! Ne diggin! Siis... se, että siinä oli... Spielberg oli ohjaamassa sen. Oliko se käsikirjoittanutkin sitä osa hieman ja... Itse Pema sinne... pelasin eilen läpi. Hetki aikaa olin, mitä vittua tois lukee? Onks mä tullut sokeeks? I'm sure I converted the binary properly. Now it's all in hex. It must be encoded. I need to find the key to decode it. I don't want to do that. It would make it look red. Vanhat Lara Croftit. Just, niin no, me pelasin just sen ykkösen läpi. It's Uncle Chuck's custom-built multiband oscilloscope with phase memory monitoring. Tääkään ei muuta mitään. Siis joku helvetin onnennumero pitäisi löytää. Joo, tulee ihan vanhat LucasArtsin pelit, Lucas Gamesin pelit mieleen. Yes, Dolores, do you have a question about your uncle's stipulations? Here's the decrypted will. Let me see. Dolores, this is all hex gobbledygook. You haven't fully decoded it yet. Cool. Kiitti tiedosta. Tehän olen lähinnä pelannut vaan HOM 3 ja 5. Rocket Leaguea sitten välissä. Pitäisi innostusti jatkaa Sekiro. Uff, Sekiro. Dolores, if you have... Peter doesn't want to talk to you. Katsotaas phonebookia, jos täällä Lotto.
Ei ole. En tiedä yhtään, että... Mistä helvetistä mun pitäisi niinku löytää? This is Uncle Chuck's Index Tron 3000. I don't need to find any books now. Niinpä tietenkin. It's a Betamax tape that I can't watch, because no Betamax players exist in this... Find and use Uncle Chuck's lucky number. Problem on vähän... Tietäisikö Dougie? Hi, Doug. What are you digging? All right, Dolores. I'm just digging stuff in the air. Mostly holes. But then I buries them again, all neat and tidy. Okay, Doug. Ta, Dolores! Cool. Tääkin näyttää tyhjältä. Maalauttoja äijä. This clock looks vaguely familiar. Maybe more highly rendered. I don't want to open it. That doesn't seem to work. Ai. Harmi. Mä hieman toivon, että tässä olisi ollut Day of the Tentacle vipat, että sä avaat kello. Open the grandfather clock. Tässä mä vaan teen näin. Mitä se sanoo? Let's see. I decoded it from binary and got a bunch of hex numbers. Knowing Uncle Chuck, he would have encrypted the will using the unbreakable exclusive ore and using his lucky number as the key. Okay, here goes. It's probably a small number. It's gotta be or even. Ends with 8. Starts with odd number. Starts with 1. The rest of the bits are irrelevant to cryptography. I'll just bitwise hand them away. Yes, getting something. No, this is totally wrong. I'd better figure out Uncle Chuck's lucky number before I try again. I think he used it to win the local lottery a few years back. Got his picture in the paper and everything. Oh well. Ah, kiitoksia. Eli missä helvetissä se... Se oli muistaakseni... Katsotaan A-Streetti. Pahtona otti erittäin hyvää huomenta. Nickel News. Horror, surrealisti, riot, potulism, Mimikoth, Baby Gators, rekordi, Mystery Violin Music is Driving folks Bad. Ah, tuolla. Lucky number 121. No niin. Aika erikoinen tommonen lotto, että siis sä valit vaan yhden numero ja sit sä voitat. Okay, here goes. Large number. Gotta be odd. Ends with 1, starts with even, starts with 2. The rest of the bits are irrelevant to cryptography. I'll just bitwise hand them away. Hetkone. Nyt meni väärin. No, this is totally wrong. I'd better figure out Uncle Chuck's lucky number before I try again. Mä tiedän sen jo. I think he used it to... Oh well. Mä tiedän sen numero, se on 121. Mitä helvettiä? Okay. Okay, suurempi kuin 100. Noin. Se on odd. Loppuu ykköseen. Alkaa oddilla. Alkaa ykkösellä. The rest of the bits are irrelevant to cryptography. I'll just bitwise hand them away. What? I did it. Aha. Being the sound mind and body, do hereby declare this my last will and testament, revoking any and all wills previously made by me.
I declare that I am making this last will and testament of my own will, being under no threat, coercion, blah blah blah. No I declare that I have no children, natural or adopted. I have a single brother, Franklin, and he has two offsprings, Lenor and Dolores. Brent Bailiwick, JD. I did it! It's totally decoded now. I'll give it back to Mr. Ballard. Sitten pitäisi saada se piirakka jostain. Olisikohan sillä... Give will to Brent. Here's the decoded will, Mr. Ballowick. Let me see. You've done it, Dolores. One of Chuck's three stipulations is now fulfilled. The will is decoded. We still need a thimbleberry pie, and then we'll meet inside Chuck's opulent tomb. Thimbleberry pie. Käydäs katta B Streetillä. Oh, wait, joo. It's just gonna dineris. Welcome back, Dolores. How's life being an important game developer? I'm having an amazing time. It's good to have you back. I just wanted to say, I know your Uncle Chuck was kind of a dick. You talking about me? Shut up, Dave! Shut up, look, Dave! Writing out of the will was a dick move, but I'm sure he was still proud. I'd like to think so. He just wasn't himself those last few years. His obsession with restarting the pillow factory, long hours in his workshop and vanishing for days. Anyway. Do you have a thimbleberry pie? Sorry, there haven't been thimbleberries in Thimbleweed County for years. Your Uncle Chuck, rest his soul, ate every last one of them. Cool. He did like his thimbleberry pie. I changed my mind. I'm not hungry. Later, Dolores. Yay. Milläköhän mä saisin ne... Pitäis saada kerättyä niitä. Onks täällä ketään, ketä pystyis keräämään? Täällähän niitä marjoi on. Tässä itse asiassa tällä. Mä en halua törmätä siihen karhuun. It's a thimbleberry bush. Full of berries. No way am I touching a thimbleberry bush without proper protective gloves. Niin, jotenkin mä arvasin, että... Jotenkin mä... Bear! Tää kokkeri kiitti yhdestä bitsistä. Mistäs mä löytäisin... hanskat. Hotellis ei varmaankaan ole. Tässä Quickie Pali. Myyttekö te Hans? Ole hiljaa nyt, jumalauta. Hei, kato. Speck of dust. Got it. Man-eating plant. It looks hungry. I don't have an extra finger, though. Ei täällä. Looks pretty dark down there. I can't see anything there, but it... Täällä ei ole mitään, Hans. I need to get into the factory to find evidence to clear my father's name. Ei tollakaan hanskoi. Eikä kyllä tälläkään hanskoi. Saas mä otettu hanskoi täältä jostain. Piu! Cosplay legal advice. Action figure Martian. I need my joke book in perfect condition before I enter the contest. Ah, niin mä pirseen suti.
Mä en pysty puhumaan... Hetkon... Mut onks tää... Onks tää ollut aina Robot Pirate? Vai muuttuuko se... satunnaisesti? Paljon mä tarvitsen Speck of Dustia vielä? 20. Mites Main Street? Olisiko täällä jossain? Hanskat. Lots of medical books there. Cool. Yläkerrassa. I can't turn it off. The knob is missing and the radio's bolted to the cabinet. The sheriff left it on as a form of torture. Ai jumalauta. I'm innocent. You fix this. I've got it. Again. Pam. Hanskat. Mistä helvetistä tässä pelissä pystyisi löytämään hanskoja? Olisiko... Sirkuksessa. Adupoju, erittäin hyvää huomenta. Käydään täällä. Jos täältä vaikka löytyisi hanskoja. Mä oon lauta toi hakkaa. Tää onkin hauska peli. Tää on mahtava peli. Hei kato, perkele. Speck of Dust. Hanskoja. Shelves. Katsotaan. I don't know why Uncle Chuck never let me touch this junk. Nothing. Hepisee vaan noissa samat jutut. It's a can of poopsie. Can of poopsie. Radio stationille tuskin on. Vanha sirkus. Mä en voi tällä mennä sinne hotelli. En osaa se edes käydä hotellis. Katsotaan, että pääsis mä nyt ylimpään kerrokseen näiden ihmisten kanssa. Näkee äänen. That's weird. I swear it's a penthouse button. Krim van Dango. Must be broken. Mut mä en voi vaihtaa hahmoa täällä. God damn it. Perkele. Mä ajattelin, että mä olisin jättänyt tän tähän näin, vaihtanut hahmoa kummitukseen ja tullut tänne. Ei sitten. Mitäs mä käyn juttele täällä porukan kanssa? Ken Thien. Hi. Anything I can interest you in? I'm selling comics, D&D manuals, and original Star Trek spec scripts. I also have a rare and priceless hint guide to a forgotten text adventure called Colossal Dungeon Cave Quest 2. How much are the hint guides? The Colossal Dungeon Cave Quest 2 hint guide is priceless. Just sell your soul and I'll give one to you. It even contains a secret word that will crash your computer due to a bug in the code not caught by the testers. Good testers are hard to find, but worth every penny. I have a level 7 wizard. Doug's a good D&D DM. Okay. I love Star Trek. I want to live on the Enterprise. Okay. Can I trade you something for a hint guide? What do you have to trade? Bunch of adventure game red herrings. A bunch of adventure game red herrings? Sorry, that's not worth trading for a Colossal Dungeon Cave Quest 2 hint guide. Bye! Okay. Bargain bin. A dime a dozen. Can... Pew, pew, pew! Jones.
Silent Spot. I feel like this Spot cosplayer is ahead of our time. Aivan. Ugh, I'd love to talk to him, but I'm too shy. What with him being famous and all. Mitäs leikkari? Ei täs ihmeempää. Väsäilee... Sitä samaa ja... Hei, speak of dust. It's turned on. Don't you know it? Tää oli niin väärä. Anyway, a new Coke vending machine. Pew, pew, pew! Nyt jumalauta toi pew, pew, pew. Tuolla se on ollut tossa varmaan niinku vuoden. Onks mä nähnyt ketään, kenellä olisi hanskat? Hetkonen. Pääs mä annan speck of dustit sulle. What am I going to do with a pile of dust? Not my problem. Ai jumala. Vastaus kysymykseen, mitäs leikkari, mun jalka on ihan uskomattoman kipeä. Valit mä joudun pitää jossain kohtaa ihan pienen breikin, että mä käyn hakea särkylääkkeen. Tää on mun sirkukseen, mutta tähän tällain. My old circus! Täältä löytyis hanskoja. What? That slop tasted like crap when I made it last week. Maybe it's gotten better with age. The fly larva crawling all over it's no thanks. Better leave it where it is. Clown underpants. Always time to do laundry later. Trophies. Vois mä nyt ottaa niitä mukaan? I glued them to the table so no one could steal them back when I thought they were real gold. After 10 years, looks like it worked. Huh. Open mirror. What? You think this is Alice in Wonderland? Ei näköjään. Jäis mulle jumalat. It's my empty rent. Ihan kun mulla olisi jäänyt noin rottien piipitykset luuppaamaan. Ehkä mä lähden pois täältä. No. Mistä helvetissä mä hommaan hanskat, että mä saan kerättyä niitä berryjä. Itseasiassa vaihdetaan tähän. Muistaaks se on B-streetillä se? Blowout puppy sale. Hi, Dolores. Oh, let's go over to the counter where we can talk. Welcome to Ricky's YouTube. How can I help you? Ricky, you make such great thimbleberry pie. Can I get one? I'm sorry, hon. I'm out of the pie making biz. Strictly tubes now. Oh, no. I have a problem then. In order to hear my uncle's will read, I need one of your famous thimbleberry pies. Well, in honor of your Uncle Chuck, I'd make an exception. But there just aren't any more thimbleberries left. Your uncle had them harvested to extinction. There must be some somewhere. It's sad, isn't it? The last thimbleberries were spotted out in the old forest. Not the forest. I always hated it in there. Yes, pretty spooky. No one goes there unless they have to. People have been lost in there for days. Days! And I heard some never make it out alive. But it's true. Näin, kaikki on käynyt siellä ja tullut pois sieltä. And then there's the old bear problem. So, first thing, you'll need some thimbleberry picking gloves. You know how those thorns can leave you breaking out in welts. I just happen to have an old pair of Yay! Thanks! Mahtavaa.
Se meni helpommin, mitä mä oletin. Voisin meetappaa näillä. Vaikka trailheadissa. Tuolla se BR-repellentti. Veikkaan, että tää ei ihan... Laitan tähän. Aha, okei. Okay. Se meni sinne. Thank you. Thank you. Siit menoksi. Paitsi ennen sitä... Save. Täällä ne on. Use gloves with thimbleberries. Long minutes of furious berry picking later. Mä otin kaikki. Selvä. Mä jätin... The map is useless in this forest. The map is useless in this forest. Niinpä tietenkin. Run. Ah, siellähän sä oot. Hi, Dolores. Oh, let's go over to the counter where we can talk. Sä oot Welcome siellä. To Ricky's YouTube. How can I help you? I have the thimbleberries. Can you please make me the pie? You found them. Good for you. And no welts. No I welts. I was very careful. And also, your gloves. Won't be needing them now. Thank you. I'll go make it now. Won't be a jiffy. Here's your thimbleberry pie, exactly how Chuck liked it. Pari kakkosnelosta myöhemmin vai? Ricky Lee's famous thimbleberry pie, hot from the oven. It's so good, it'll kill ya. Toi ei kuulostanut hyvältä, koska tää piti tähän marjapiirakkaan tietenkin putkiremontti. Joo. Ne on täällä. Toi on niin, niin klassinen Lukasin systeemi. Hetkonen, mitä vittua? Mitä täällä tapahtuu? Hetkone. You son of a bitch. Give pie to Mr. Brand. Galowick, here's the freshly baked thimbleberry pie. Two of Chuck's three stipulations are now fulfilled. The final one is to read the will in your Uncle Chuck's opulent tomb. I'll meet you there. Well, my family will wait right here until you've opened the tomb, Dolores. Hurry along. We don't have all evening. Poor Chucky needs his sleep. Mallauta, toi on rasittava akka. Sitten on se ongelma, että miten helvetissä mä saan se... Saan ton auki. Look. The heavy wrought iron gate to Uncle Chuck's tomb is closed, but I see a switch inside. I don't see a way to open it, but I see a switch inside. Philips dangerous device. Pitäisikö räjäyttää vaan toi? It's a can of poopsie. Tehdään tällä. It's the keycard for my room. Hetkone, kukas vittu toi on? Mitä random porukka vaan kävelee tonne? Metsään ja ne ei koskaan tuu takas sieltä. Kedäs täällä? No ei täällä ollutkaan ketään.
Missä helvettiin se... Halusko toi katsoa tuota te... ...computerini? Ai näköjään. To do. Visit Chuck's tomb to get closure. Find secret spellbook. It's a speck of dust. Ah, mä en pysty nostaa sitä. Missä selvetissä se oli? Tää on phonebook. Älä nyt... Mä en tiedä yhtään, että onko se niinku täällä vai... Hetkonen. Ei, toki on phonebook. 8900. I love my cat. Niin, tää on ton... We interrupt our hostile takeover non-stop music with this important... Nope. Mun pitäis päästä niinku pois täältä. Missä on mun exit? What's going on? Those runes are doing something to me. I can't, you know, float through the door. Hey, new ghost, I... Hypothetically, if... Well, you're not... Okay, hypothetically, you would just take it into my secret room. And you'd be able to talk with the living. That's it. Bye, Xavier. Sorry for bothering you. Better than the view from the balcony. Cool. Mä en tiedä täällä yhtään mitään. Kun katsoit Witcher-teaserin. Juh! Tuli katsottu. Esmelle ja Rulkulle myös erittäin hyvä huomenta. Katoi, näyttää aivan helvetin hyvältä. En malta odottaa, että ne Netflixi rupee pukkaamaan jaksoja pihalla. Guten Tag. Hei Jotus. Zwei Bier bitte. Paitsi että se pitäisi olla hastuun zwei Bier. Für mich. Sitä suolan määrää sosiaalisessa mediassa, kun oli mustia näyttelijöitä haltijana. Aha. Siinähän saatana itkevät. Ketään ei kiinnosta. Ach, Otus! Wie geht's? Fuck that noise. Mä haluun tietää... Welcome back to the Hintron 3000. How can I help you? I need a hint. Toi ei oo. Katsotaas toi. Stipulations. Have you visited the cemetery and had a good look at the tomb door? Kyllä. Look at the tomb door in the cemetery. There is a switch inside. How could you reach it? En tiedä. Franklin can float through doors. Maybe he can help here? Before you can progress, you'll need to get Franklin. Thank you. No, but... Siis vittu tää lato on niinku niin itsestäänselvyyksiä tällä hetkellä. Millä vitulla mä saan se Franklinin pois sieltä? Toi on kivaa, kun tossa voi soittaa jollekin AJM Jämselle. A.J. Jämsen. What? A.J. Jämsen.
Ei jämsä. Ich habe eine Panzerwagen in meine Lederhosen. Älä puhu paskaa. Musta mä käyn kattomassa, oliko se puhelin tässä on. Oh. Taas. Oh, ei, tällä sivulla. Alla, ai, HPC:lle HJKL. Tässä ei jämsä. Katsotaan täältä. No, siinä on Jani Only Lies Arturu Liesmäki 3291. 3291, soitetaan sille. Hello friend, thanks for calling Jani. I'm unable to answer the phone at the moment because I'm not gonna tell you. But here's a hint for you. The pigeons are not what they seem. And remember, only lies are true. Cool. Tuo oli muuten itse asiassa aika helvetin siisti juttu, että no, mä veikkaan, että ne on aika kickbackereita ja kickbackers. Onko se kickbacker? Kickback. Hetkonen. Onko se kickback? Kickbacker. Nyt on ihan... Kai se on kickbackere. Aa, niin. Nää, mitkä on mustia, niin ne on... Aha! Sitten se merkkaa sen tsekatuks. Vähän siistiä. Jarmo Kauppila. A kickback is a form of negotiation and bribery in which commission is paid to the bribe taker in exchange for services rendered. A remuneration is negotiated ahead of time. Teikö se ole kickbacking? Muistais mä... Kickback... Mikä backing? Kickstarter. Kickstarter, vittu. Kickstarter-backereita. Kickstart-backereita. No, veikkaan, että nää on niitä. Ja nää on just jotain jonkun isomman tieriheppu, jotka sai nauhoittaa oman viestin tänne. Sellainen vähän päheet. Okei, miten helvetissä mä saan se haamu nyt sieltä pois? Welcome back to the Hintron 3000. Kiitos. How can I help you? Thank you. Jumalauta. Mä en tiedä niinku... Kato taas. Welcome back to the Hintron 3000. How can I help you? Ja toi kickback ei nyt kuulostanut ihan oikeat. Negotiated bribery. Sellainen, että joo, ei ehkä. There is a good reason why I need Franklin. How do I get Franklin? Franklin has no powers to overcome that door. Cool. You need to get someone living to the penthouse. What's messing with the elevator? Thank you. Okay, goodbye. Mun pitää saada se mamma jotenkin pois sieltä. Hetkonen, mitä? Wait. What? Mitä jäbä hävisi hetkellisesti? 18 peg of dustia vielä. Anywho, käydäs... Mikä juttelee se? Company, thank goodness you're back. Thank goodness you're back. What's your favorite, you know, TV show again? I love my cat. I know I shouldn't watch it. Whenever I hear the theme music, I can't resist sneaking a peek on the guest TV. Bye and good luck, Clara. Onko se kymppi, missä se
company. Thank goodness you're back. What's your favorite, you know, TV show again? I love My Cat. I know I shouldn't watch it. Whenever I hear the theme music, I can't resist sneaking a peek on the guest TV. Bye and good luck, Clara. It's a button to call the elevator. What is that on the TV? It's my favorite. I love My Cat. Elevator duty can wait. Well, at least for a little now. Pohjakerrokselle, kiitos. Noniin. Mä veikkaan, että mun täytyy Dolores. Asa täällä. Selvä. Hotelli. Pitäisikö mun tuoda koko poppo vai? The doors are closed. No joo, doors are closed. Diskaaminen on kyllä semmonen harrastus, että... Tänne on melkein viikot tiskata, kun tiskikone meni rikki. Jumala, mulla ei koskaan ollut tiskikonetta. Who's that now? This is unbelievable. An alive human in my penthouse. Cleta's in so much trouble next time I see her. Tila toi. Hei, speck of dust. Mä tarviin ton helvetin... Hei se kristalli. Onks jossain tää? Okei, seuraava kysymys on... It looks like a book can be placed here. Okei, mä tarviin näköjään kirjan tähän. Olisiko sillä okkultismi mammalla kirja? Pitäisikö mä vaan käyttää pystyn? Se on A-Streetillä. Damn dogs! Stop parking! Open all night! The future is never written. Creepy. Welcome to the Thimbleweed Park Occult Bookstore, Dolores. The bubblefish has a banana. Okay. I guess you heard about my uncle? Ah, yes, dear. And I'm sorry for your loss. Are you, though? If you're sad, then I am sad for you, Dolores. Although I can't pretend that the idea of Chuck roasting in the fires of hell doesn't provide me with some amusement. That's like way harsh, Marina. But to be perfectly honest, I don't really know how to feel right now. People really loved my uncle, didn't they? It was a mixed bag, my dear. Most of the town adored Chuck, my dear. There were many of us who despised the man and sensed the darkness within. What did you mean by the darkness my uncle had? Chuck exuded an aura of greatness, but that greatness was always balanced on a knife's edge of good and evil. The man was ruthless and fell into the dark a long time ago. I thought he wanted me to be happy, but really, he just wanted me to keep his legacy alive. I idolized my uncle. But if that's all I was to him, then I wonder if I ever really knew the man at all. It's good to see you again, Marina. Dolores, you little mojo bean. So pleased to see you back in town. If anyone has given you any trouble in the big city, you say the word, and I'll put a hex on them. I've got a really good one I'm dying to use that will turn their bathing suit parts green. Okay. What is it with you and those totally trippin' hexes? I like to get creative with my craft, dear. On an unrelated note, do you know anyone who deserves a permanent talking zit on their face?
Oh, Maria. Permanent enough with talking the curses zit. Already. Jeez. Kuulostaa aivan uskomattomalta. Although, if my sister keeps acting like a total bimbet, I might come back to you. Bimbet. How have things been since I left? Oh, same old, same old. Leonard ate all the donuts at the Quickie Pal. Ransom is still a jerk. Cryptozoologists are hunting the tentacle monsters. The usual. Tentacle you're monster. The one with the exciting new life as a game Take developer. Over the world. Tell me all about it. Do you really want to hear about my job? Yes, absolutely. Okay, but you gotta keep this under your scarf. We're gonna be bringing out these radical new text adventure games. But, yes, kiitoksia. They're gonna have pictures instead of text. Alkamme asiaan, we're calling them clickers myöhemmin. Because Joo. You have to click on the picture instead of just typing. Totally fresh, right? That sounds very nice, dear. I already read about that on one of those CompuServe chat rooms. Hmm. You were on a CompuServe chat room? Get a clue, dear. It's 1987. There's a whole new world of online hexing opening up. And there's no way I'm gonna miss out. En osaa sieltä that numia and biisiä. The internet is great for monitoring my stock portfolio. I had no idea Voodoo was so high tech these days. Mä miettinyt, että pitäisikö mun tuoda. Mulla on toi. Se Rocksmithin kaapeli, sit mulla on Skeba himassa. Pitäisikö mun asentaa tähän koneelle Rocksmithin joku kerta ja striimaa sitä. Se on Goodbye, niin Madame copyright claim Come back anytime, Dolores. Katsotaas. Olisiko tää niin typerä, että täältä löytyy secret? Tuolta ylhäältä joku secret. Silence she. Mitä? Sex in non-Euclidean dimension. Okay. Seven sep cell sec Secrets of the Island Monkeys Scholarians by A. Larres Secret Opcodes of Scum VM Secret Catacombs Insert Disk 22 Second Life Cool. Pidetään Sleikkari toivekonsertti. Tai sitten ei pidetä. Okei, täältä ei löydy. Joo. Tuolla on jotain rottiikin vielä aika paljon. Ei puhuta kuin 16 Speck of Dustia enää. Pitäisikö mä saada joku muu sinne ylös? Ei ehkä. Tarvii se kirjan. Mene vaikka Quickipäli eteen. Welcome back to the Hintron 3000. How can I help you? Thus. I can't find the hint I need. Hotel Timpelkona. Thank you. Okay, goodbye. Noita mä en tarvi. Welcome back to the Hintron 3000. Hintron How can I help you? 3000. Before you can progress, you'll need to get Franklin to leave the hotel. Thank you. Goodbye. Mut kun mä en tiedä, miten mä saan sille poistumaan. Welcome back to the Hintron 3000. Selkeästi mä tarviin sen helvetin kirjan sitä varten, että mä pystyn puhumaan keskenään. The door is open. Franklin can flow to the secret room. Thank you. Goodbye. The door is open. Okay. The elevator isn't on this floor.
Jos se hissi ei ole tässä kerroksessa, miten toi Delores pääs tonne. Hissi vaan. Seuraava kysymys on, että mitä se hyödyttää, että mä menen sinne. Mä tarviin sen kristallin. Mä tarviin sen kristallin ja... Sitten mä tarviin... Mä varmaan tarviin sen kristallin tähän. Käytetään aika hyödyksi. En mä jaksa soitella. Katsotaan nyt sitten, että... Onks mulla jotain? Levos bear repellentti. Hei, speck of dustit. Voisi mä antaa ne... Pitäkö mä antaa nää... Tätä kautta. En näköjään. Ei! Ovi. It looks like a book can be placed here. Joku kirja pitää laittaa sinne. Great view. I can see everything from here. Hey, new ghost, I told you not to bug me. Ei mulla sulle asia. Bye. Stay away from my crystal. Oh. I can't do anything right. Ooh. The crystal is impervious to your pathetic attempts. Stay away from my crystal. Tarviks mä... On niinku häiriin. Tää niinku... Tää hintlaini vaan heittelee mulle itsestään selvyyksiä. Part 4 will finish once the wool is red. To get the will read, you need to meet all its stipulations. You still need to open the tomb. Älä... Thank you. Goodbye. Siis... Nää vitun... Mä soittelen tänne sen takia, kun tää ei anna mulle mitään niinku ohjeita. Welcome back to the Hint Tron. Tää vaan totee, että hei, sun pitää pelata peliä. Moving around, lawyer and wills. Ota nyt Timkon. Franklin will never leave the hotel again via the front door. Have you explored all of the hotel? Maybe you need to go higher. Niin penthouse. There's something in the secret room that will let you leave the hotel. To work out what to do in the secret room, talk to ghosts about recent events. Thank you. Goodbye. Täällä ei oo mitään, mutta se... käydään juttelee sen... Talk to other ghosts. Mielestäni mä oon jutellut jo kaikkien kanssa. Do you know how we can get out of the hotel? I know there's a way you can visit your dead relatives. If you have the spell book and offering left for the dead, that is. We all went to Chuck's funeral recently. Were there, you know, many people? For Chuck Edmund, of course there were. Everyone loves Chuck, you know, except me. I don't know how the spell worked exactly, but I know the secret room smelled really nice. Okay. Do you know how we... I know there's a way. If you have... I don't...
See you soon, Virgil. Eli se just sanoo täysin ne samat asiat, mitä mun pitää tietää. Mun pitää löytää joku kirja ja mennä sinne yläkertaan. Puuttuu niinku se oikee vihje. Welcome back to the Hintron 3000. How can I help you? Oliko se tää? Oli. You need to do a ritual in the secret rune room. Where might you find supplies for strange rituals? Go to the occult bookstore and search every nook and cranny for something ghost-like. Thank you. Fuck it. No. Nää ei tunnu haluvan löytää niitä. Search every nook and cranny for something ghost-like. Cast your lot before it's too... Not getting any closer to that. This head seems almost alive. I think creepy. Se on varmaan se... passion for... Necromancy. Don't touch the books unless you know what you want. Tedbury... Society cult. Occult. Every nook and cranny for something. It looks pretty ratty. And I do mean ratty. No way I'm touching that. Katsotaan. G-stä. Exorcising. Assumed exorcise your demons, evil twins. Okei, missä se on G? Ghost Dogs. Ghost Protocol. Häh? Ghost Protocol by Tom Cruise. Okei. Ghost the Movie. Ghostbusters. Grow Mustache. Ghostbusting for Beginners. Grogmasters. Mä oon väärä kerroksessa. Getting your poltergeist to pay rent. Olisiko se teestä? Talking with ghosts tai jotain sellaista. Talk to the hand, fuck. Talk to the dead before you kill them. Talk to the dead before you kill them. Talk to the hand, Taming Cthulhu, Tarantula spells, Tarot cards, Tarot Bohemians. Mitäs? Sarudakki, erittäin hyvä päivä. Onko se päivä? Ei, huomenta se vielä on. Mitä muuta kirjaa mä voisin etsiä? Mikä se voisi olla? Free Software Manifest by RMS. Okay. The Frog Prince of Bel-Air. Nyt on nähty vaivaa kirjeen nimeämiseen. Joo. The Ghost in the Machine. The Girl with the Henna Tattoo. Good, bad, and the evil. Spiritismi. OPQRSP. Soups. Onks täällä sitten? Spi, spa, spe. Huh? Spectral gastronomy. Ei, spell checklist. Spi, spice. Spirit Guide, ei. Spirit Guides in Bathroom, ei. Spiritism in a Coffin Shell by O'Reilly, ei. Spiritual Guide for Pets, Spiritual Yachts, Spooky Rumpus. Don't touch the books unless Sports you know almanac. What you want. 1955-2015. Tää on 1987. Hetkone, Star Wars Episode 10, Jediatrix. Stan's previously owned curses. In joke, parhaita. Monkey Islandissa se käytettyjen
käytettyjen laivojen myyjä on Stan. Kun ei niinku tiedä yhtään, että mitä... Voodoo, olisiko siellä... Ei niinku viimeinenkään kirja. Vähän toivon, että se olisi ollut viimeinen kirja. World of Witchcraft. Ah, niin mä oon nähnyt sen jo. What would Satan do? Don't touch the books unless you know what you want. No mä en tiedä, mitä mä haluan. Ja vaikka mä löydän sen, niin mä en todennäköisesti voi ottaa sitä jostain syystä. Hetkinen. Wall Street RPG, a D20 game. Mikä se vilkkuva kirja? Don't touch the books unless you know what you want. It's a book with a skull on the cover. Ah, not just any book with a skull on the cover. Kiitti Esme. It's the book of the dead. Mä en vittu edes huomannut koko kirjaa. It's on the list. Keskellä ruutuja mä en edes. Beware of what? Nothing, it just sounded ominous. Ehkä mä otan sen. Ei helvetti, mä oon niin sokee. Wow. Mikä se vilkkuva kirja? Ei helvetti. Ei ole pakko. Mä taas katsoin, että se oli vaan joku ikkuna siellä hyllyn takana. Joo, mä en osannut yhtään edes. Mä en edes huomannut koko. Mä katsoin niin tarkasti niitä muita kirjoja. Mä en edes huomannut koko vilkkuvaa kirjaa siinä. Ei, hyvä luoja. Hetkonen, missä se... Jätinkö mä ton... Taisin jättää se sinne ylös. Todennäköisesti, en striimais tätä, niin mä olisin ollut tossa jumissa pidempään. Sitten mä olisin vaan soittanut sinne linjalle, että mä nyt haluaisin vähän niinku... Mä vaan haluaisin saada lisää infoa. Tuo tämä. Miksi sä oot täällä alhaalla? Son of a bitch. Zap. Kevin, get to the elevator! Montahan parttia tässä on. Tässä use. I think it needs to be glowing to be able to work. It needs something from the dead. Something from the dead. Perkele. Täytyy käyttää kaikkia äijät täällä. Mä oon antanut se hito... Se... Oh wait, missä vitussa se nalle on? Wait, missä vitussa se nalle on? Hetkone, minne vittu mä oon sen nalle laittanut? Where is the bear? Katsotaas. It's the key card for my room. 1003. Käydäs kympissä eka. It's locked. No. We interrupt our hostile takeover non-stop music with this important... Nope. Minnekään helvettiin me se... The lid of a toilet. Who's the fairest of them all? Bank flyeri. Minkä vittu mä sen nalle laittanut? Mulla oli se nalle yhdessä vaiheessa. Ei se oo tälläkään. Ei oo tälläkään. Tarvii jotain kuolleelta.
this. I don't want to waste it on that. Ei toi. It will only work in the non-existent Betamax player. I don't want to do that. I think it needs to be glowing to be able to work. It needs something from the dead. Something from the dead, eli se Barnalle varma. Oh. I think it needs to be glowing to be able to work. It needs something from the dead. Ah. Blow on. I don't think this thing is working properly yet. That doesn't use electricity. It's a tiny bit chilly all of a sudden. Mom always said I wouldn't amount to... There's no water to splash there. I think it needs to be glowing to be able to work. It needs something from the dead. Jos mä oikeesti soittaa taas sinne satana Hintlainelle. Great view. I can see everything from here. Lähdetään takas tähän. Katsotaanko täällä mitään, mitä me pystyn käyttää. Kirja. Valo. Light switch oli jossain tässä vai? Secret light switch. Joo. Täällä ei ole mitään muuta. Jotain kuolleelta. Ei ole toi. Onks tällä jotain? Ei ole toikaan. Katsotaas toi kirjana. Ei ole toi. Toi. Find out what happened to dad. Okei, se. Ei sano yhtään mitään. Pelle! Mä luotan suhun. Joo. Se luotto meni ihan pieleen. Looks like the other painting. Who's the fairest of them all? In case of emergency, do not sue Chuck Edmund. Welcome back to the Hintron 3000. How can I help you? Mä en jaksa soitella tänne koko aikaa. Look at the Book of the Dead and read it closely. Joo, you also need something living which is found in close proximity to the final resting place of the person you wish to visit. Final resting place? Where can you find a lot of dead people outside of the hotel? You need a flower from outside of Chuck's tomb in the cemetery. Thank you. Ai vittu oikeesti. You need a flower. Mistä helvetistä se... Voinko mä vaan pick up a flower? Nyt mä voin ottaa. Jos mä oikein muistan, niin aikaisemmin mä en voin ottaa näitä. Pitäis treenata... Itäkin treenata kitarasoittoa enemmän kuin niiden huoltamista taas. Mä voisin melkein ottaa tänään, menee himaan, niin mulla on Skeban tuolla verkkokellarissa. Mä voisin käydä hakea sen sieltä. Ois mun... Ei oo avaimia tässä. Jos mulla on verkkokellari avaimet mukana, niin... Verkkokellarin avaimet mukana. Niin sit mä... Käyn noukkiin Skeban. Mutta mä en... Jos mä joudun käydä ylhäällä hakemaan avaimet, niin mä otan ne ehkä mukaan. Ja haen sitten joku toinen päivä se Skeba. The book is glowing. I don't know what words to say to cast the spell. Maybe I don't know what words to say to cast the spell. Maybe only certain people can read the spell itself? No, eli varmaan... Mumbo jumbo. Mumbonius jumbonius. Let me visit my dead relatives. What? Looks like Chuck got a tomb to fit his ego.
Flotto switch. It's a big electrical knife switch, straight out of Frankenstein. Part 5, the reading. Kuollut, mitä kuollut liha pimeä päivävalo? Dead Meat Dark Daylight. Niin. Hetkäikä oli sellainen. Now all three of Chuck Edmund's stipulations are fulfilled as we stand next to his remains. I will now read his will. I, Charles Edmund, being of sound mind and body, do hereby declare this, my last will and testament, blah blah blah, legalese here. Ah yes, it is my will that the entire estate of all property and money be passed to... Yes? Yes? Madam, quiet please. Clunk, to the clunk. Amalgamated Holdings Corporation. And that all of Thimbleweed County be plowed under and a giant server farm be built in its place. You gotta be kidding. What? Whoa. Oh my. Ooh. Dog Lakes Farms. Dog Lakes Farms. The destruction of Thimbleweed County will begin 2 days after verifying this will and testament. Oh, and this last part in tiny print. Dolores gets a Pillowtron 3000 t-shirt. This is as much as he'll ever get from Pillowtronics. Lenore gets nothing. Franklin gets nothing. Doug gets my ceremonial zinc-plated shovel. Yippee! Well, good day. I'd better pack now. Here's your zinc-plated shovel, Doug, and your t-shirt, Dolores. Enjoy. Yay. Well, I never. Come along, Peter and Chucky. We're leaving. Well, I never. Wow, se oli ihan tässä kyrpä. Tuo oli tommonen viimeinen keskisormi Chuckilta. Something is very wrong here. I need to get into the factory and see if I can figure out what happened to Uncle Chuck. Mitäs tällai? Hei, kato, speck of dust. Open. Open. It's much too heavy to open. And I don't think I'd want to anyway. Mä tarvii sen käden. Hetkinen, voiks mä... Where's my sarcophagus? Why does brother Chuck... I had good ideas if you would have given me a chance. You're a bully and a tyrant. Dolores didn't want to run your stupid factory. Where's my sarcophagus? Why does brother Chuck get one and I don't? Maybe it's because no one found my body. Just. It's a Pillowtronics t-shirt with a tube on it. The only thing I got from Uncle Chuck. I feel like this was his final insult. Just. Tää ei nyt auttanut yhtään. Mä tarviin niinku se... Vois mä käyttää tätä? I don't want to do that. It would make it look red. Mitä helvettiä mä teen tällä? Mulla ei mitään tietoa, mutta toi on ollut mun niinku pelin alusta asti ja mä en tehnyt sille yhtään. Toisaalta ihan paljon muutakin. Hetkinen, pystyks mä nyt liikkumaan tän kanssa paikasta toiseen? Some weird power is keeping me close to the portal to the hotel. I can't get over there. Okei. Okay. Okei, okay, okei, okay, okei, okay, okei. Okay. Mä vähän niinku tarvii ton. It's Uncle Chuck's sarcophagus. Hope he's resting well. It's much too heavy to open. And I don't think I'd want to anyway. Seuraava kysymys on. Vähän niinku oletin, että mä saisin sieltä jotain. Mut Pillowtronics t-shirt. Mitä vittu mä teen T-paidalla? It's a Pillowtronics t-shirt with a tube on it. The only thing I got from Uncle Chuck. I feel like this was his final insult. Tätäkään mä en oo tarvinnut. Mä en tiedä mihin mä sitä meidät tarvii. Eiku niin mä tarvii sen helvetin kiven, että mä pystyn puhumaan. Edes katso, onko se... Onks tää äijä vielä täällä?
Oo. Hey, new guy. Bye. Ei oo mitään. To do. Escape to Afterlife. Joo. Mitäs täällä on? Find out what happened to dad. Jotenkin musta tuntuu, että toi olisi pitänyt niinku tehdä jo aikoja sitten. Missä helvetissä se on? Se on Main Streetillä. Pankki. I should wait until he's off the phone. Taas! Is this an obscene phone call? I need to keep them on long enough to trace the call. How can I help, Miss Edmund? Can I still access the family safe deposit box? I'm afraid not. Your uncle had your access revoked shortly after you left town. I guess you can't tell me if my dad made any withdrawals or deposits in the last couple of weeks either? No. That would be a breach of our client's confidentiality. Fair enough. Do I still have a checking account here? I've been cashing my checks at the convenience store, because I was pretty sure my uncle had control of my accounts. Your uncle did close all accounts associated with your name. I see. What kind of credit can a game developer get? That's a good one. Oh, you aren't kidding. Well, you could get one of our basic federal beige credit cards with a $100 limit and an APR of 1,232%. Cool. No way, Jose. I think I'll pass. Dig in. How are things at the bank? Very well. Thank you for asking. I thought maybe with all those businesses closing, the bank might be struggling a little. Digging. Oh, not at all. Your uncle had more than enough for us to weather the town's economic downturn. I wasn't aware Uncle Chuck was doing so well. I mean, the pillow factory was closed for years. True, but in his final years, your uncle began liquidating several valuable assets. It was more than enough to keep him afloat. Huh. What assets did my uncle liquidate? I couldn't possibly say, Miss Edmund. Bank client confidentiality and all. Goodbye, Mr. El Palo. Come back soon, Miss Edmund. Eiks täällä oo? Juu, on. Main Street. Pitäis antaa tolle toi tilinavaus. Hetkinen, missä helvetissä on? Ah, siinä. Thanks a lot. Ei mitään oo. Hello, Safely First Savings. Your money is in our hands. Are you coming on to me? I need to keep them on long enough to trace the call. We're all out of toasters. Tää. Excuse me, Miss Edmund. What are you doing? It's the key to my uncle's factory. I just need to check things out. Miss Edmund, we take our trusteeship job seriously here. You know the factory is in probate. Mä oikeesti toivon, että mä pystyisin sanoa vaan, että look, a three-headed monkey. How can I help, Miss Edmund? En mä halunnut puhua Goodbye, Mr. El Palo. Come back soon, Miss Edmund. Mitäs mä oon teepaidat tuolla? This is part of my inheritance. I'm not giving it to anyone. Hello, Safely First Savings. Your money is in our hands. Is this an obscene phone call? I wish I could get them to stop calling. Stop calling me! Vois pitää semmosen 5 minuutin breikin. Mä voisin käydä hakea yhden särkyläkkeen. Hello, Safely First Savings. Your money is in our hands. Mennä sulla on setkeks aikaa. Joo, pidetään semmonen 5 minuutin breikki ja... vois hakee kalja. Ei mitään kaljoa, jumalauta. Joo. Katsotaas tosta. Joo.
Viitisen minuuttia Potteralla. Mä heitän musiikkia siksi aikaa soimaan. Mä käyn nappaamassa... Mikä ihmeen Timpeluviidipuisto? Tää on Timpeluviidipuisto. Pidetäänkö Taikku Miikalle hiljainen hetki? Mikä vitu Taikku Miika? Mä en tiedä mistä puhut. Anywho. 5 minute break. Sit palataan takas tutkimaan juttu.